Kannattaako ostaa osamaksulla? Tämä video kertoo, mikä on osamaksu ja miten se toimii. Mitä on osamaksu? Osamaksu on laina, jonka avulla voit ostaa tuotteen. Saat tuotteen heti, mutta maksat sen pienissä osissa. Voit ostaa osamaksulla esimerkiksi puhelimen. Kun ostat tuotteen osamaksulla, lainaat samalla rahaa. Laina täytyy maksaa takaisin myöhemmin. Lainan voi antaa pankki tai rahoitusyhtiö. Osamaksu tarkoittaa, että maksat tuotteen osissa eli erissä. Et siis maksa tuotetta yhdellä kertaa, vaan maksat joka kuukausi kuukausierän. Koska kuukausimaksu on pieni, saatat valita kalliin tuotteen. Kallis hinta kuitenkin tarkoittaa, että maksuaika on pitkä, jopa useita vuosia. Mieti siis tarkkaan, minkä hintaisen tuotteen valitset. Myyjä voi ottaa tuotteen takaisin, jos et maksa kuukausimaksuja sopimuksen mukaan. Miten osamaksu toimii? Kun ostat tavaran osamaksulla, allekirjoitat samalla sopimuksen. Osamaksusopimuksessa sinulle annetaan laina, jonka avulla maksat tavaran osissa. Olet velkaa esimerkiksi pankille, tavaran myyjälle tai rahoitusyhtiölle. Osamaksusta voi olla hyötyä silloin, kun tarvitset jonkin tavaran heti, mutta sinulla ei ole riittävästi rahaa. Jos esimerkiksi tietokoneesi hajoaa, saatat tarvita uuden koneen heti. Osamaksu on usein kallis tapa maksaa tavaroita. Osamaksu on laina ja rahan lainaaminen ei ole ilmaista. Lainalle täytyy maksaa korkoa. Korko on maksu lainasta. Osamaksun korot ovat suuria. Sopimusten vuosikorko on usein jopa 20%. Esimerkiksi 1 000 euron puhelin maksaa lopulta 1 500 euroa, jos korko on 20% ja maksuaika on 5 vuotta. Koron lisäksi osamaksussa on muita kuluja, kuten lainanhoitomaksu ja laskutuspalkkio. Jos allekirjoitat osamaksusopimuksen, sinun täytyy maksaa laina takaisin sopimuksen mukaan. Lain mukaan voit maksaa lainan pois yhdellä kertaa, jos haluat. Voit myös lyhentää lainaa suuremmissa erissä kuin mitä sopimuksessa lukee. Millaisia riskejä osamaksuun liittyy? Osamaksuun liittyy useita riskejä. Osamaksu nostaa tavaran hintaa, koska maksat hinnan lisäksi korkoa ja muita kuluja. Jos ostat monia tavaroita osamaksulla, velkojen määrä kasvaa nopeasti. Silloin omia raha-asioita on vaikea hallita. Jos ei maksa kuukausimaksuja ajoissa, voi tulla myöhästymismaksuja ja korkoja. Luottotietoihin voi tulla merkintä maksuhäiriöstä, mikä vaikeuttaa elämää monella tavalla.
maksuhäiriö voi estää esimerkiksi asunnon vuokraamisen. Jos ostat tavaran osamaksulla ja se menee rikki, sinun täytyy silti maksaa tavaran koko hinta. Käytä osamaksua vain silloin, jos sinun on pakko. Varmista aina, että pystyt maksamaan kuukausimaksut. Vinkkejä lainojen ja velkojen hallintaan. Mieti tarkasti ennen kuin ostat tavaran osamaksulla tai otat muuta lainaa. Säästä mieluummin rahaa etukäteen kalliita ostoksia varten. Se on halvempaa kuin osissa maksaminen tai lainan ottaminen. Lue sopimukset huolellisesti. Kiinnitä huomiota etenkin lainan korkoihin. Varmista, että pystyt maksamaan kuukausimaksut. Älä allekirjoita sopimusta, jos et ymmärrä kaikkea. Muista olla tarkka osamaksun kanssa ja myös muissa raha-asioissa.